Moro, mä oon Tere Sammanlahti ja luin uutisista, että Lahden kaupunki eli Euroopan ympäristöpääkaupunki tälle vuodelle on käyttänyt noin 200 000 euroa tämmöiseen taideinstallaatioon, joka on käytännössä sulanut nyt sen kaksi päivää, mitä se on tässä ollut, niin jollekin tuli yllätyksenä, että elokuussa jäät saattaa sulaa, jos niitä varastoi tässä pihalla auringonpaisteessa. No en ota tähän itse taideinstallaatioon sinällään kantaa. Kauneus on katsojan silmässä ja taide on subjektiivista, mutta tästä rahankäytöstä, julkisesta rahankäytöstä ja toki yleisesti ottaen ympäristökriisin ratkaisemisestakin voisin muutaman sanan sen sanoa. Tämän installaation on rahoittanut Kestävä Lahti-säätiö, joka on saanut 6,4 miljoonaa euroa EU-rahoitusta kunnilta ja valtiolta. Eli pelkästään lahtelaiset ei osallistu tämän mun mielestä järjettömyyden rahoittamiseen, vaan myös kaikki suomalaiset ja kaikki eurooppalaiset. Ja mun mielestä on tässä saattaisi olla jotain järkeä, jos ympäristökriisistä, ilmastonmuutoksesta ja kaikista näistä ongelmista ei ollenkaan puhuttaisi. Ja ihmiset ei olisi niistä kauhean tietoisia, mutta kun tänä päivänä ei oikein mistään muusta puhutakaan. Jos puhutaan nyt vaikka sitten noista kaupungeista rannikkoseudulla, jotka uhkaa jäädä nousevan merenpinnan alle, niin minä olin 90-luvulla peruskoulussa ja näistä asioista puhuttiin jo silloin. Joten on hirveän vaikeaa ajatella, etteikö niistä puhuttaisi tänä päivänä vielä merkittävästi paljon enemmän. No sitten taas, mitä tulee julkiseen rahankäyttöön, niin eihän valtion tai julkisen sektorin tehtävä ole ostaa taidetta tai rakennella tämmöisiä taideinstallaatioita veronmaksajien rahoilla. Mulle on ihan täysin mysteeri, miten tämmöisen on saatu 200 000 euroa edes kulumaan. Toki tuo paviljonkin tuolla takana on puusta ja se menee johonkin jatkokäyttöön, mutta ei tuohonkaan 200 tonnia saa. Parikymmentä tonnia ehkä. Joten pelkään pahoin, että taas on projektikoordinaattoreilla ja muilla julkisesta rahasta elävillä tyypeillä on ollut kissan päivät, kun tätä hommaa on rakennettu ja pistetty pystyyn. Mutta se mitä pitäisi tehdä, mikä olisi tehokasta, niin käytetään näitä rahoja mieluummin johonkin aidosti hyödylliseen ympäristökriisin kannalta merkittävään ratkaisukeinoon. Kehitetään teknologiaa, annetaan teknologiarahoitusta, on niitä energiaremontteja, maalämpöpumppuja, synteettisiä hiilivetyjä autoihin ja miljoona muuta asiaa, mitkä veis meitä eteenpäin tässä ympäristökriisin ratkaisemisessa. Mutta tämä ei vienyt yhtään kettää yhtään mihinkään. Pikemminkin se vei meitä taaksepäin, koska jälleen on 200 000 euroa meidän kallisarvoisia resursseja heitetty taivaan tuuliin. Joten tässä ollaan. Ja tietenkin tämä nyt on aivan oivallinen mahdollisuus tämmöisille YouTubettajille käydä tässä ränttäämässä sekä myös eräille ministereille käydä ottamassa kuvia siitä, kuinka vaikuttuneita he nyt ovat olleet tästä julkisen rahan käytöstä. Mutta no, ei siitä sen enempää. Toivoisin vain, ja oli siis kyse sitten julkisen rahan käytöstä tai yksityisen rahan käytöstä, niin vaikka tämä olisi tehty pelkästään yksityisellä rahalla, niin tämä ei olisi vienyt meitä yhtään sen enempää eteenpäin ympäristökriisin ratkaisemisessa. Joten toivon vain, että käytetään ne vähät resurssit ja ne tarvittavat resurssit oikein ja tehokkaasti, eikä tämmöiseen joutavan päiväiseen hömppään. Mutta mulla ei tällä kertaa täältä tämä enempää. Palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro.